Mä aion puhua tupakoinnin kustannuksista, jota THL tutki vuonna 2015, ja siitä on myös julkaisukin olemassa. Tupakointi lisää sairastumisen ennenaikaisen kuoleman riskejä. Sehän on kaikille selvää varmasti ja tuli tuossa äskeisessä pääjohtajan avauspuheenvuorossakin ilmi tupakoinnin suuret yhteiskunnalliset haitat. Näitä voidaan tarkastella, näitä terveysvaikutuksia ja yhteiskunnallisia vaikutuksia voidaan tarkastella arvioimalla tupakoinnin taloudellisia haittoja, eli tupakoinnin kustannuksia. Näitä on arvioitu useissa maissa, ja niissä on hiukan eri prosentteja siitä, että kuinka paljon ne vastaavat näiden maiden bruttokansantuotteista. Esimerkiksi Yhdysvalloissa noin 1,5%, Kanadassa hiukan enemmän ja Saksassa 1%. Näitähän kustannuksia voidaan laskea erilaisilla tavoilla ja sen takia myöskin nämä prosentit saattavat heitellä. Eli näihin prosentteihin ei voi nyt ihan niin kuin automaattisesti luottaa, että näitä poikkeaisi näinkään paljon niin kuin maittain, koska nämä nyt on esimerkiksi tässä olevat, on kaikki länsimaita. Suomessa ihan aluksi sanon tämän, että kokonaislasku tupakoinnista yhteiskunnalle oli 1,5 miljardia, ja se vastaa bruttokansantuotteesta Suomessa alle prosentin, eli noin 0,75%. Mutta tässä esityksessä nyt erityisesti haluan tarkastella sitä, että miten nämä kustannukset on saatu ja mitä kaikkea ne pitävät sisällään ja kuinka luotettavina kustannuslaskelmia voidaan pitää. Kustannuslaskelmathan on aina, erityisesti kun lasketaan suoria kustannuksia ja epäsuoria kustannuksia, niin nämä epäsuorat kustannukset on aina sellaisia, joiden laskeminen ei ole niin itsestään selvää ja niitä ei voida aina ihan niin kuin eurolleen laskea. Mutta voidaanko puhua miljardisäästöistä? Kyllä voidaan. Eli tupakointi ja sen kustannukset riippuu tupakoinnin yleisyydestä, eli kuinka suuri prosentti ihmisistä kussakin yhteiskunnassa on tupakoijia. Meillähän se nyt on laskenut, niin kuin äsken kuulitte. Se on varsinkin 2000-luvulla laskenut sekä aikuisilla että nuorilla. Ja aika reippaastikin on tultu nyt alas tupakoinnissa. Eli tupakoinnin suhteen tämä kehitys on ollut hyvin myönteinen. Niin kuin tästä kuvastakin näkyy, että tuolla aikaisempina vuosikymmeninä niin miesten tupakointi on ollut hyvinkin korkea. Se riippuu myöskin suhteellisesta, niin sanotusta suhteellisesta riskistä, eli tupakoitsijoiden riski sairastua eri tauteihin tupakoimattomiin verrattuna. Suomessa ei kuitenkaan tupakoitsijoiden suhteellisesta riskistä kuolle verrattuna tupakoimattomiin ole olemassa tämmöisiä laajoja seurantatutkimuksia, joten kustannusten laskennassa joudutaan tukeutumaan kansainvälisiin tutkimuksiin. Tässä on mainittukin muutamia niistä. Kustannukset riippuvat myöskin kunkin sairauden syyosuudesta ja sekä sairastuvuudessa tupakkasairauksiin että sitten tupakkakuolleisuudessa. Ja ne muodostuvat tupakoinnin yleisyyden ja näiden tupakkatautien suhteellisista riskeistä.
Näitä kustannuksia on laskettu, kun laskimme näitä äskettäin, niin me laskimme kullekin ICD-10 koodille. Siis nämä on näitä sairauskoodeja, joita varmasti tunnette, siis diagnoosikoodeja, niin on laskettu sukupuoli- ja ikäryhmäkohtainen arvio tupakoinnin osuudesta näissä diagnooseissa, joihin tupakointi vaikuttaa. Ja mikä on tupakoinnin osuus tässä tämän kyseisen taudin vallitsevuudessa? Me saimme pahanlaatuisten kasvainten kohdalla 23 diagnoosia, joissa tupakka on osallisena verenkiertoelinten sairauksissa. Saimme 59 diagnoosia, hengityselinten sairauksista 14 ja perinataalisairauksissa 9 kappaletta. Jos näistä kustannus- ja edistä ei ole mahdollista saada tilastotietoja, niin sitten ne täytyy arvioida muita valtakunnallisia tilastoaineita käyttäen. Tupakoinnin kustannus riippuu myöskin hoitokäytännöistä ja hoidon kustannuksista, eli terveydenhuollon järjestämistapa, terveydenhuollon tehokkuus, hoitojaksojen kustannukset. Niitähän on viime vuosina kaikissa maissa pyritty kovasti lyhentämään, niin kuin myöskin Suomessa, ja monessa asiassa on menty hyvin lyhyisiin sairaalapäiväjaksoihin. Ja sitten vielä viidentenä sosiaaliturvan tasosta ja kattavuudesta. Tupakointi siis vaikuttaa kustannuksiin, yhteiskunnan kustannuksiin sekä välillisesti että välittömästi. Eli välittömästi tarkoittaa niin kuin suorasti ja välittömästi siis niin epäsuorasti, ja tulen tässä käsittelemään näitä molempia ja niiden kustannusvaikutuksia. Eli välittömät suorat haitat nousevat pääasiassa terveydenhuollon kustannuksista, mitä tupakkasairauksista tulee. Ja sitten sosiaaliturvan menorasituksista, siellä on muun muassa tupakoinnista johtuvat sairauspäivärahat ja tämän tyyppiset asiat. Ja sitten on nämä epäsuorat eli välilliset kustannukset, jotka liittyvät tupakoinnin aiheuttamiin tuotantomenetyksiin. Niistä varsin suuren osan muodostavat tupakkatauot, jotka eivät ole niin sanottuja lakisääteisiä taukoja, vaan työpaikalla mennään tupakoimaan silloin, kun mennään ja käytetään työaikaa tupakointiin sellaisena aikana, kun periaatteessa pitäisi olla töissä, eikä ole lounastuntia eikä mitään tällaista. Nämä kustannukset, siis siellä on terveydenhuollon kustannukset, siellä meillä on tietysti suurimpana on tämä somaattinen erikoissairaanhoito, se on kaikkein kalleinta. Sitten perusterveydenhuolto, myös työterveyshuollon kustannukset otettu laskelmissa huomioon ja sitten lääkekustannukset. Muista kustannuksista muun muassa palovahinkojen kustannukset, koska tupakointi aiheuttaa aika paljonkin tulipaloja, ja joista tulee sitten sekä henkilökustannuksia että tietysti omaisuuskustannuksia. Sitten tupakoinnin valvonta ja ehkäisykin aiheuttaa kustannuksia. Se kustannuserä ei ole nyt näihin muihin verrattuna valtavan suuri, mutta kuitenkin se maksaa myöskin.
Sitten on nämä epäsuorat eli välilliset kustannukset ja siellä on tupakoinnin aiheuttamat kuolemat, työkyvyttömyyseläkkeet, siis tämä on nimenomaan kun tulee työikäisenä kuolee tupakkasairauteen, jää sen takia, tai siis sairastuu tupakkasairauteen ja jää sen takia työkyvyttömyyseläkkeelle. Ja useinhan nämä tupakkasairaudet ovat aika tappavia, eli johtavat sitten kuitenkin lopulta kuolemaan. Sitten on myöskin eläkkeet ja sairauspäivärahat kuuluvat näihin kustannuksiin. Ne on välillisiä kustannuksia eivät ole siis niin kuin suoraan ne eivät tapahdu enää sitten työikäisenä. Eli sillä lailla yhteiskunnalle eri lailla vaikuttavia. Tässä on nyt nämä niin kuin, sitten ne lukumääräiset arviot siitä, että mitä se niin kuin euroissa tarkoittaa. Somaattinen erikoissairaanhoito saatiin tämmöinen luku kuin 176 euroa ja perusterveydenhuollon osalta 34 miljoonaa euroa. Tietysti siis nämä on miljoonissa euroissa. Työterveyshuolto 3 miljoonaa euroa, lääkkeet 64 miljoonaa, eli lääkkeet myöskin aika iso kustannuserä. Ja yhteensä vähän vajaa 300 miljoonaa näitä suoria terveydenhuollon kustannuksia tupakoinnista. Sitten kustannukset jakautuu verenkiertoelinten sairauden ollessa suurin ryhmä sairaanhoidon kustannuksista ja sitten on pahanlaatuiset kasvaimet ja kolmanneksi suurin hengityselinten sairaudet. Nythän pahanlaatuiset kasvaimet, se on erityisesti tätä keuhkosyöpä, joka on johtuu noin 80-90% tupakoinnista, vaikuttaa näihin syöpäsairauksiin kaikista eniten. Mutta sitten on myöskin muita syöpiä, joissa tupakan syy-osuus vaihtelee. Voi olla 50% tai 30% tai riippuen ihan siitä taudista. Verenkiertoelinten sairauksissa yleensä syy-osuus on huomattavasti pienempi kuin näissä kasvaimissa. Eli useimmiten vaikka sepelvaltimotauti osoitetaan, niin se on semmoista, tupakointi on semmoista 15-20% luokkaa, se tupakoinnin osuus, koska nämä on sellaisia tauteja, että niissä on niin paljon muita syitä, jotka ravitsemus ja muut tekijät, jotka vaikuttavat. No, tässä on sitten vielä vähän niin kuin eritelty enemmän näitä esimerkiksi somaattisen erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon osalta, miten paljon potilaita, tupakkapotilaita on ja heidän osuutensa sitten kaikista. Eli nämä nyt vaihtelee tuonne puolesta prosentista noin 4,5%, mutta esimerkiksi somaattisen erikoissairaanhoidon potilaiden osalta 3,4% on, se on aika paljon, aika iso osuus. Nämä kohdistuu siis tällä lailla erikoissairaanhoidolle pääosa ja sitten selvästi pienempi osa perusterveydenhuollolle, joka on halvempaa. Ja aika useinhan tupakkasairauksiin sairastuneita joudutaan hoitamaan nimenomaan erikoissairaanhoidossa. Sitten tietysti, jos on se loppuvaihe, niin esimerkiksi näissä syöpäsairauksissa, niin sitten tietysti useimmiten hoidetaan perusterveydenhuollossa.
kaikista terveydenhuollon menoista tämä oli noin 1,7% ja 3,5% somaattisen erikoissairaanhoidon menoista, 2,5% perusterveydenhuollon menoista. Eli tällaisia lukuja saatiin. Ruotsissa saatu hiukan pienempiä arvioita, ja sitten tässä on myöskin muissa maissa siellä tehdyistä tutkimuksista, esimerkiksi Yhdysvalloissa jopa 3-6% terveydenhuollon kustannuksista, ja sitten Saksassa aika paljon samaa luokkaa kuin meillä, ja Kiinassa ja Vietnamissa. Tässä on nyt myöskin sanottu, että alkoholin vastaavat kustannukset oli 142 miljoonaa euroa samana vuonna. Siis nämä kaikki kustannukset on laskettu vuodelle 2012. Se on sen takia, että kun 2015 näitä laskettiin, niin piti saada sellainen vuosi, josta on saatavissa kaikki mahdolliset tarvittavat tiedot. Ei me voitu tietenkään tehdä niin, että joitakin, vaikka olisi ollut uudempia tietoja joistakin asioista, niin ne olisi otettu eri vuodelta. Ei tällainen laskentatapa. Kaikki täytyy olla, ja sen takia tässä oli kustannuksia, joista ei saatu tuorempaa tietoa kuin silloin noin 2,5 vuoden takaista tietoa. Mutta näistä alkoholikustannuksista en halua niin suoraan verrata, vaikka tämä näyttää nyt niin kuin hiukan pienemmältä luvulta kuin tupakan kustannukset, niin nämä laskentatavat alkoholissa ja myöskin alkoholin kustannusten laskeminen joudutaan tekemään eri tavalla, että nämä eivät ihan ole suoraan verrannollisia, että ei voi ihan laittaa vierekkäin näitä. Sitten kuka näitä rahoittaa, näitä kustannuksia? No tietysti, koska vastuu terveydenhuollosta on ensisijaisesti kunnilla vielä toistaiseksi, niin kunnat tietenkin, ja sitten valtiohan tukee kuntien terveydenhuollon rahoitusta, eli valtio siinä, ja sitten Kela, myöskin kotitaloudet, koska asiakasmaksujahan peritään. Mutta aika vähän sitten niin kun, näitä terveydenhuollon kustannuksia nimenomaan rahoittaa esimerkiksi yksityinen vakuutus ja työnantaja, mutta työnantajalle tulee sitten vielä myöhemmin palaan tähän, että muualta näitä kuluja, vaikka ei niin paljon juuri terveydenhuollon menoista. No nämä välittömät epäsuorat, anteeksi, suorat välittömät kustannukset, niin niihin laskettiin palo- ja omaisuusvahingoista ja tupakoinnin valvonnasta ehkäisytyöstä aiheutuvat kustannukset, ja niissä on mukana muun muassa Valviran ja Avien kustannukset, koska nehän tekevät tupakkalain valvontaa. Sitten ehkäisevän työn kustannuksiin luettiin esimerkiksi raha-automaattiyhdistyksen myöntämät avustukset tupakoinnin vastaiseen työhön. Ja nämä valvonnan ehkäisevän kustannukset olivat 2,5 miljoonaa euroa. Tulipalojen kustannukset arvioitiin vakuutusyhtiöiden maksamien palovahinkokorvausten kautta, ja näitä voitiin arvioida yhdistämällä tilastolähteitä tulipalojen ja tulipalokuolemien syttymissyistä, eli sieltä nimenomaan ne tupakan aiheuttamat syttymiset. Ja sitä tupakan syy-osuutta kussakin tapauksessa arvioitiin siten, että palovahinkokorvausten oletettiin noudattavan Suomessa tilastoitavien tulipalojen syttymissyiden jakaumaa. Ja sillä lailla arvioituna
palovahinkokorvauksia tupakoinnista noin 10-14 miljoonaa euroa. Sitten tulonsiirtoja. Nämä tulonsiirrot ovat kansaneläkejärjestelmän maksamia sairauspäivärahoja ja työ- ja kansaneläkejärjestelmän myöntämiä työkyvyttömyys- ja perhe-eläkkeitä, jotka eivät ole siis tavallaan näitä, ne eivät ole näitä työkyvyttömyyseläkkeitä, vaan siis perhe-eläkkeet ovat tällaisia, jotka sitten kuoleman jälkeen maksetaan puolisolle ja lapsille. Mutta työkyvyttömyyseläkkeet tietysti ovat niitä, jotka tulevat työaikana maksuun. Eli kun ei pysty enää, on vielä työikäinen, mutta sairauden takia ei pysty työhön. Näitä perhe-eläkemenoja, tupakoinnin osuutta niistä ei voitu arvioida tällä syy-osuusmenetelmällä, koska näistä perhe-eläkkeiden myöntämisperusteista ei saatu tilastotietoa. Ja niitä arvioitiin tupakkakuolemien kautta, ja tupakkakuolemia laskettiin vuonna 2012 yhteensä 4300. Tämä luku on aikaisemmin esitetty noin 5000, että olisi tupakoinnin aiheuttamia kuolemia vuosittain Suomessa, mutta koska tupakointi on nyt vähentynyt ja myöskin tupakansavulle altistuminen on huomattavasti vähentynyt, niin myöskin tupakoinnin aiheuttamat kuolemat ovat jonkin verran laskeneet. Eli tämmöinen luku on nyt arvio, että vuosittain tupakka aiheuttaisi kuolemia. Se on aika paljon kaikista kuolemista. Tautiluokan mukaan ne jakaantuu siten, että suurin osuus on pahanlaatuisilla kasvaimilla ja sitten toiseksi suurin on verenkiertoelinten sairaudet. Verenkiertoelinten sairaudethan ovat hyvin yleisiä mutta kuitenkin pahanlaatuiset kasvaimet yleensä aiheuttavat varsinkin keuhkosyöpä, niin johtaa hyvin nopeasti kuolemaan. Verenkiertoelinten sairauksissa on paljon sellaisia, jotka eivät johda suinkaan heti ihmisen kuolemaan. Hengityselinten sairaudet kolmas yhteensä sitten tämä 4300 eli 4300 vuodessa. Ja niistä tosiaan noin puolet näistä pahanlaatuisista kasvaimista, eli siis syöpätaudeista. Tässä on nyt vähän vielä tarkemmin näitä miten näitä on eroteltu. Sairauspäivärahat, työkyvyttömyyseläkkeet ja perhe-eläkkeet eri rahoittajien mukaan, eli siellä on nyt nämä valtio, kunnat ja kotitaloudet ja niin edelleen, työnantajat. Sitten välilliset kustannukset vielä, niistä lyhyesti mainittakoon. Niiden laskeminen on huomattavasti vaikeampaa ja ei ole niin tarkkaa läheskään kuin välittömien kustannusten laskeminen. Mutta tämä nimenomaan aiheuttaa niin kuin kustannuksia tuottavuuden laskua. Ja tuotannon menetyksiä. Näitä ovat tupakointikuolemien ja työkyvyttömyyseläkkeiden aiheuttamat tuotantomenetykset ja työntekijöiden sairauspoissaoloja ja luvattomien tupakkatautojen aiheuttamat työpanosmenetykset, joista näistä viimeksi mainitusta jo aikaisemmin mainitsin, että ne ovat erittäin iso kustannusosuus. Tässä otettiin huomioon ikä- ja sukupuolikohtaiset työvoimaosuudet ja työllisyysasteet ja todennäköisyydet selviytyä eläkeikään asti työkykyisenä.
Eli välilliset kustannukset, todellakin tämä tupakkatauot, siis niin sanotut luvattomat tupakkatauot, 370-460 miljoonaa, eli ovat jopa suurempia kuin nämä sairaanhoidon menot, koko terveydenhuollon menot tupakoinnista. Sitten sairauspoissaoloista, työkyvyttömyyseläkkeistä ja tupakointikuolemista myöskin satojen miljoonien luokan kustannuksia, mutta näistä tupakkatauoista sanoisin, että USA:ssa on arvioitu aika paljon vieläkin suurempia tuotantopanosmenetyksiä ylimääräisistä tupakkatauoista kuin nämä. Nämä on laskettu aika konservatiivisesti, eli emme halunneet niin kuin sellaista laskelmaa, jossa voisi sanoa sitten, että tätä nimenomaan olisi liioiteltu, koska tämä on juuri sellainen, jota ei ole kovin helppo laskea. Ja nämä meidän laskelmat, vaikka näyttävätkin tässä suurilta, niin ovat huomattavasti matalampia kuin monet julkaisut, mitä esimerkiksi Yhdysvalloista on saatu. Eli on saatu huomattavasti suurempiakin lukemia kuin tämä. Sitten yhteenvetona tupakkahan myöskin tuottaa tupakkaveron kautta. Ja tuona kyseisenä vuonna tupakan valmistevero tuotti 7,5 miljoonaa. Nyt se on jo lähellä 900 miljoonaa. Ja sitten nämä kaikki kustannukset yhteensä 1,5 miljoonaa, eli siis noin kaksinkertaiset tupakkaveron tuottoon. Tupakastahan peritään myöskin alvi, eli arvonlisävero, mutta sitä ei tässä nyt otettu huomioon näissä tuotoissa, koska se alvi, ihmiset kuitenkin, jos ne lopettaa tupakoinnin, sitä rahaa säästyy, ne käyttää sen johonkin muuhun, josta myöskin maksetaan alvi. Eli silloin niin kuin alvin huomioon ottaminen ei ollut tässä niin kuin järkevää. Eli tupakointi näyttäisi aiheuttavan hyvin merkittäviä yhteiskunnallisia kustannuksia, erityisesti terveydenhuollon ja eläke- ja sairauspäivärahojen osalta. Nämä on näitä välittömiä kustannuksia, mutta sitten myöskin tupakointi aiheuttaa näitä välillisiä epäsuoria tuotannon menetyksiä, ja varsinkin työnantajille tulevat ne kustannukset. Ja lopuksi kuitenkin sanottava, että suurin osa kustannuksista niin kuin aineettomista kustannuksista tupakointi aiheuttaa sairauksia ennenaikaisten kuolemien kautta tupakoitsijoille ja heidän läheisilleen, niitähän ei tietysti pysty rahassa arvioimaan. Kiitos. Kiitos oikein paljon, Antero Helomaa. Kysymyksiä on tullut ja niitä toivotaan, että lähetetään edelleenkin. Sä käsittelit jo, paljonko tupakoinnista tulee verotuloja, niin onko niin, että verotulot eivät kata haittakustannuksia lähellekään? Ei kata, siis valmistevero tuottaa nykyisin nyt jo viime vuonna muistaakseni noin 850 miljoonaa. Nyt jos me ajatellaan näitä 1,5 miljardin kustannuksia, jotka oli silloin 2012, ne voi olla nyt vähintään varmasti yhtä suuret, niin siinähän on selvä ero, eli kustannukset on noin kaksinkertaiset verotuottoon nähden. Sitten toinen kysymys, tupakointi lisää leikkauskomplikaatiota. Oliko näitä huomioita tässä analyysissä ollenkaan? Kyllä siis. Sillä lailla ei suoranaisesti, koska siis jos siellä tulee sitten joku sellainen, tässä otettiin nimenomaan huomioon sellaiset diagnoosit, jotka katsottiin, että ne on niin kuin tupakkadiagnooseja, mutta jos se leikkaus tehtiin niin kuin sen tupakkadiagnoosin takia, niin siihen otettiin silloin huomioon kaikki siitä sairausjaksosta johtuvat kustannukset. Eli silloin, jos tuli siitä tupakan aiheuttamasta sairaudesta johtuva leikkaus ja siitä komplikaatio, niin se on mukana.
Sitten lisää kysymyksiä. Onko huomioitu tupakonin kustannukset psykiatrisessa hoidossa ja riippuvuuksien synnyssä? Joo, psykiatrisessa hoidossa, siis siellähän tupakoidaan erittäin paljon. Se näkyy erityisesti näissä tupakkakuolemissa, eli hyvin monet psykiatriset potilaat, varsinkin pitkäaikaispotilaat, kuolee tupakkaan. Ja anteeksi, mikä tämä toinen oli, psykiatriset ja... Riippuvuuksien synnyssä. Riippuvuuksien synnyssä. Ei riippuvuuksien synnyssä sinänsä, ne on hyvin semmoisia epämääräisiä arvioida, ei ole tässä mukana. Mitkä ovat tärkeimmät toimet, joilla tupakoinnin kustannuksia saisi nopeasti alaspäin, jos halutaan priorisoida niitä toimia, mitkä pitäisi tehdä välittömästi? Mitä tekisit? No siis paras keinohan saada tupakointia alas on itse asiassa se, että ihmiset lopettaisi tupakoinnin, koska sillä pystytään niin kuin nopeammin vähentämään tätä tupakoitsijoiden osuutta väestössä. Mutta tietysti jos ajatellaan pitemmällä tähtäimellä, niin silloin tietysti nuorten tupakoinnin alkamisen vähentäminen on ihan keskeinen tekijä. Pitäisikö tupakkataukojen poiston sijaan tähdätä työn tauottamiseen muissa merkeissä, pehmeä keino? No joo, siis nimenomaan minusta Helsingin kaupunki toteutti erittäin hyvän ohjelman ja toteuttaa sitä edelleen. Aloitti sen joskus 2000-luvun 2005 paikkeilla ja siellähän nimenomaan puututtiin tähän, että ei saa työaikana tupakoida. Ja tähän on monet muutkin kunnat tullut mukaan. Työhän tietysti työtä tauotetaan aina sen mukaan, minkälaista se työ on, mutta siis joka työssähän on niin sanotut lakisääteiset kahvitauot ja sitten lounastauko, että en tähän sen enempää osaa sanoa. Viimeisenä kysymyksenä, mitä voidaan sanoa tupakonin ehkäisyn kustannuksista? Liittyy vähän siihen kysymykseen, että mitä pitäisi tehdä, jotta kustannuksia saataisiin nopeasti alaspäin, niin mitkä olisi kustannustehokkaita toimia? No siis, no kustannustehokkaita toimia on tietysti se, jota oikeastaan jo mainitsin, eli meidän pitäisi saada terveydenhuollossa myös pääjohtaja mainitsi tuossa avauspuheenvuorossaan, että terveydenhuollossa kiinnitetään liian vähän huomiota tähän tupakoinnin lopettamisen tukeen. Se on erittäin kustannusvaikuttavaa toimintaa. Se on valitettavaa, että sitä ei niin kuin riittävästi ymmärretä eikä anneta siihen rahaa. Eli sanoisin, että se on ihan keskeinen asia. Puheenjohtajana otan vielä yhden kysymyksen. Onko nuuska mukana näissä kustannusanalyysissä? Ei, nuuska ei ole mukana, eli tämä on pelkästään savullisen tupakan aiheuttamat kustannukset. Hyvä, kiitos oikein paljon esityksestä ja hyvistä kommenteista ja vastauksista kysymyksiin, Antero Heloma, ja mennään ohjelmassa eteenpäin.